Se on RauhaMees taas kiusaamassa ja tällä kertaa jatketaan Rise of the Tomb Raideria. Tähän tuli toi 20-vuotis juhla DLC joku juttu. En mä tiedä mikä se on. Kuitenkin tuolla Croft Manor homma tuli. Mulla kun on toi Season Passi tähän peliin, niin mä sain sen ilmaisiksi. Se maksoi jotain, se normihinta on jotain 10 tai jotain, mutta jos mä oikein muistan, tarkistakaa ite, mä en nyt ala tarkistaa. Mut joo, mitä mä oon niinku lukenut, niin tän pitäisi olla 1,5 tunnista 2 tuntia pitkä DLC, mutta todennäköisesti tää on samanlainen kuin Baba Yaga niinku pituudessaan. Mutta ei siinä oikeastaan mitään, nyt katsotaan mitä ihmeellistä ne on keksinyt näin. On kohta melkein vuoden jälkeen. New Story Blood Ties. Mitä vittua, täällä on 2 näitä. Mä luulin, että tässä oli pelkkä story-juttu, mutta se on Expeditioni. Mä haluan ton Expeditioninkin vetää. Final notice to Lara Croft, a current tenant of premises. This is to serve as your final notice for the purposes of terminating your ownership of Croft Manor. You are required to immediately vacate and surrender possession of said manor to Atlas de Mornay, executor of estates. Lara, it is unfortunate that you have forced my hand in this matter, but so be it. As you know, your parents appointed me executor of the estate in the event of their absence. Since your mother disappeared, her death was never technically declared. And given the circumstances surrounding your father's death, it's no surprise that he never drafted a formal last will and testament to account for this circumstance. Unfortunately, you have no legal claims to the estate. I'm willing to negotiate a modest monthly stipend from your trust, but only if you leave the manor by week's end. Don't fight me on this, Lara. Your mother wouldn't want that. Sincerely, Atlas. There has to be a will or some kind of evidence of what happened to Mum in the manor somewhere. Dad's safe. Tää on se huone, mikä oli siinä peruspelissä. Niinku cutsceneissa. Tää on se huone. Ja tää, muuten, mä rupesin tos miettiä. Tää on ensimmäinen kertaa, kun Croft Manori on tai Croft Manor, tai miten vittu se sanotaankaan, niin on ollut niinku nykyisen ton konsolisukupolven peleissä. Ja viimeksi Croft Manor taisi olla Underworldissa, joka on melkein, onko se mennyt 2009 vai 2010 vuoden peli. Et se on vielä, se on last gen peli. Et se on jännä, että Tomb Raider 2013 ei ollut tätä mun mielestä. Mutta se on aina hienoa nähdä nää Croft Manorit näissä eri peleissä. Needs a combination. It's got to be in Dad's papers somewhere. Ai niin, ja mä otin taas sen ihme supernäköpaskan pois. Niin todennäköisesti tässä kestää vielä kauemmin. Me joudun oikeesti tekemään töitä etsiäkseni näitä. Aha. Se tuoli pyöri. Tossa jotain. Well, this is a hell of a thing. I met someone tonight quite unexpectedly. But it shouldn't have been, it seems. I've been so buried in my work, so distracted by my latest revelations, I never bothered to notice my surroundings. But there she was, sitting at my table in the library. Her name is Amelia. And apparently she's been studying right next to me. Art history, of all things. I shared some of my research against my better judgment, but I wanted to see how she would respond. And she did not disappoint. I felt as if I was suddenly engaged in a mental game of chess, moving and counter-moving in argument. At one point, that poor old librarian had to shush us as if we were children. I feel so foolish for not having noticed her earlier. She's a brilliant woman who's challenged my ideas for the first time in memory. In truth, I don't know if she's feeling as exhilarated as I am right now, but I dare say our conversation was mutually stimulating. For the first time in a long time, I find myself thinking about something else besides my research. I hope she returns for another round tomorrow. Aha. Mä en hirveästi näitä kuunnellut näitä
näitä juttuja, niin siinä peruspelissä jonkun verran mä kuuntelin niitä, mutta en hirveästi silleen loppujen lopuksi. Jotenkin musta tuntuu, että tässä DLC:ssä tää on se juttu. My parents made a good team, challenging each other from the start. Dad would have liked me to go to Oxford, but I insisted on UCL. Yep, looks real. Roth once offered to forge me a fake diploma to show Dad. Tää tulee olemaan tosi mielenkiintoinen. Mä oon aina tykännyt Tomb Raiderista. Koko... Ei. Eiks tässä päässyt maahan jotenkin jännästi? Sisätiloissa ei välttämättä pääse muuten. Siihen ihme kyykky. Mä oon aina tykännyt Tomb Raiderista. Mä oon nyt kuukausi sitten aloitin Tomb Raider 1 pelaamisen alusta. Ja se on aika mielenkiintoinen peli näin jälkeenpäin. A gift from a friend he met on an expedition in Nigeria. Mä löysin virheen tässä 3D-mallista. Jos huomaatte tässä, kun mä pyöritän tätä, niin ootte hyvä. This is probably my grandfather Benjamin. Se mikä Croft Manorissa on aina mua kiinnostanut on nämä kaikki salaisuudet, mitä tässä täällä on. With Dad and Anna. Never liked wearing dresses, but the color was nice. Eri peleissä on ollut paljon eri tarinoita, että mitä täällä Croft Manorissa on. Ja just toi Last Gen, mistä mä puhuin, Underworldit ja... Onko se nyt Legendi? Niin siinä tuli aika jännä näkökulma siihen, mitä täällä on täällä Croft Manorissa. Nyt on kiva nähdä, mitä tällä kertaa. Dad's map of the forgotten cities of northern Syria. He was closer than he knew to finding the prophet's tomb. Eikö Syria ollut just se, missä tää peli oli? Se normipeli. Eikö vittu toi Iraki? Hetkinen. Ei kun vittu, tän pelin alkuhan oli se juttu. Siellä oltiin sillä aavikkoalueella. Dad's book about immortality myths might be useful in my research. By Lord Richard Croft. Se mikä näissä on hienoa, just mä oon tykännyt, että näissä peleissä on just tällaisia pyöriteltäviä juttuja. Mä en muista oliko... Missäköhän pelissä oli ensimmäinen, kun mä näin näitä? Skyrimin loading screeneissä oli näitä. Mä en muista missä pelissä oli ensimmäisen kerran silleen, että tää oli niinku ihan tähän peliin liittyvä tällainen pyörittely. Et sun piti katsella. Onko se vaan tää Tomb Raider juttu? Toi on niin hienoa kattoo, niinku varsinkin 3D-mallintajana toi hienoa kattoo muiden töitä. Ja varsinkin tolla, että sä pystyt oikein pyörittelemään. Kun tällä jos sä oot tällä pelimaailmassa ja rupee kattelemaan jotain asioita, niin et sä edes huomaa puoliakaan niistä. Mä just rupesin miettimään. Mä en oo vielä löytänyt ton combinationin tohon. Et pitääkö mun lähteä pois tästä huoneesta, että mä löydän sen. Ja hei, tuoli, rauhoitu. Mä en kyllä avannut... sitä ei voi ottaa. Se voi olla, että me joudun lähteä pois tästä huoneesta. Eikö tossa on jotain vielä? I finally introduced Richard to the family. It went precisely how I imagined. Icy but polite grace from mother, indifference and disinterest from father,
and thinly veiled contempt from Atlas. Of course they don't approve. To them, Lord Croft is the man who took away their beloved daughter and ruined her long-standing engagement, though I was never going to marry that repugnant Earl of Farringdon anyway. One might think they would be happy that I was being courted by a genuine lord of the realm. It just happens to be Richard Croft. In their eyes, the man who single-handedly ruined a once great family. But there's nothing to be done now. Watching how Richard dealt with their subtle insults and disrespect. Such grace and calm. I know he did it for me. I think I'm falling in love with this man. It will break my mother's heart, but I cannot live the life she imagined for me. My time with Richard has only made this clearer. It must have been hard for Mum to go against her family's wishes. I'm glad she did. Niin, koska sua ei olisi siinä vaiheessa sitten. Vittu. Ei, kyllä mä joudun lähteä pois täältä. Jos en mä rupeen löytää... Jos en mä löydän niitä helposti näitä juttuja... Tai helposti, siis jos mä rupeen pyörii täällä monia tunteja, niin sitten ensinnäkin mä leikkaan... Editoin pois nää. There's got to be another way through. Editoin nää pois ja sit mä ehkä laitan sen ihme jutun päälle. Holy shit, tää kartta. Mä just rupesin miettimään, no tässä DLC:ssä ei todellakaan mennä kaikkialle tästä Croft Manorissa, mutta tää on 54 relikkiä, 40 dokumenttia ja 2 muralia. Holy fuck, tää iso. Secret of the past. Search Lord Craft's safe to find proof of Lara's legal claim to minor. Find an alt... Niin, toi on se pääjuttu. Sitten mulla on noita Tää on periaatteessa tää library-juttu on sivujuttu. Sinne periaatteessa pääsisi ulkokautta. Jep, sinne pääsee ulkokautta. Todennäköisesti. Mutta kun tää juoksee. Mikä se on? Lämmyti! Se inhotaan, ettei ne oo tehnyt sitä. Kun tää juoksee, jos mä pistän napin pohjaan. Mä en todellakaan halua, että se juoksee. Ei kukaan juokse sisällä. Tai no. Hi, Dad. I've been thinking about Mum lately. I wish I knew more about her. How did you meet? What was she like? Winston told me that she was a brilliant artist. Are some of her paintings locked up in the West Wing? And I guess I just want to know, did she love me, Dad? Did she ever say that she did? Maybe I'm just being silly, but will you tell me more about her the next time I'm home from school? Niin mun mielestä Lara just menetti mutsinsa lentokone onnettomuudessa. 9-vuotiaana kanssa. Mitäs meillä on täällä? Ai jaa. Läppäri! Mitäs kivaa täällä on? Näytä mulle No ei sitten. Onko brandingi? Ei oo. Se on... Mä jotenkin inhoittaa välillä peleissä, kun siinä on oikeesti joku oikein tietokonevalmistajan toi juttu. Mä en oikein tykkää lisenssijutuista hirveästi. Don't worry, you won't be boring your sword this time. Mihin sä oot viimeksi sitä käyttänyt? Right. Mitä vittu, me ollaan yläkerrassa vasta. Ei mitään, me ollaan toisessa kerroksessa. Tässä on vielä yksi alhaalla ja yksi ylhäällä. Nice. Toi kasvi on nähnyt parempia päiviä. Se on nukkumaan mennyt aika. Nää.
Hei, sulla on reikä katossa. The Grand Hall. Always loved playing in here as a kid. This will be one of the first things to fix. Holy fuck. Tää on hieno nähdä. Mun mielestä tää Grand Halli on ollut melkein jokaisessa Croft Manor mapissa, mitä on ikinä ollut. Vittu, tää on hieno. Kysymys kuuluu, mitä vittua tää rakennetaan? You know the West Wing is off limits. I'm sorry, I just wanted to see. We've been through this. Was Mum's room in here? Just stay out of there, darling. Dad was always so protective of the West Wing. Kysymys kuuluu, miksi? Entäs mä katon tonne päin? Onko sinne edes... Sinne ei edes karttaa! Kysymys kuuluu, tuleeko se siihen myöhemmin vai? Nyt oikeesti rupes mielenkiintoa tulee, että... Mitä tuolla on? Locked. Need a key to open this. Master key. Mä en kyllä pystys asuu välttämättä tällaisessa mestassa. Okei, sekin tarvii master key. Tää vittu. Ei aina väärä nappula. Mun mielestä tonne on ennen, niinku edellisissä peleissä päässyt. This belongs to Anna. Most of her belongings are in the guest house. What was she doing in here? Someone has a sense of humor. Stop smoking love. Richard. Nice. Toki näyttää niin hienolta, vaikka se on jollain perusjuttu. Joo, en ne oo mallintanut tuota ulkopuolta. Hei, harmi, et ne ei oo oikeesti mallintanut tuota ulkopuolta. Tostakin näkee, että toi on vaan tekstuuripuu tossa. No en mä tiedä, onko se takapiha mallinnettu. Se takapiha voi olla. Mä tykkäsin aina siitä takapihasta. Tää pystytte leikkiä vaikka millään laitteella. The phoenix figurine. I bet this appealed to Dad's idea of immortality, of rising from the ashes and being born anew. Nice. Sillä niinku... Täällä on hämähäkiseittejä vaikka mitä. Nyt mietin, kun vanhoissa peleissä, kun tää Lara oli paljon vanhempi niissä. Niin se oli paljon paremmassa kunnossa. Tää mesta. Et musta tuntuu, että... että Lara on ottanut sitten vähän vanhempana paremman huolen tästä mestasta. Kun nyt kun se on nuori. Kun Lara on nuori tässä, niin se... ja seikkailuhalunen, niin... hän se välttämättä halua mennä. Kaikki tarvii master key. Niin ei se välttämättä haluu... välttämättä olla täällä niin paljon, eikä kerkeekään olla. Mitä vittua, tääkin on suljettu. Mitäs siellä? Another one of Dad's immortality artifacts. I think Roth bought this for him from a trader in Greece. Mitä se niinku... se on...
Se on tollanen käärme, joka syö itteensä. Siinä on joku paperinpalan. Lara, since your return from your expedition to Yamatai, I've grown increasingly alarmed at your erratic behavior. I can only assume you suffered some kind of psychological trauma and are only acting out as a call for help. I want you to know that I hear you, loud and clear. Anna and I agree that it's time for you to be evaluated by a professional. I took the liberty of arranging an introduction to a highly qualified colleague of mine. You should be receiving the details in the post soon. I want to impress upon you the importance of this, Lara. As executor of the estate, it is my duty to see that it is left in capable hands. And if I may be blunt, you're acting like your father when he was at his worst. He nearly lost the manor himself in those days. I'd hate for you to repeat his mistakes. I encourage you to embrace the help I'm offering. Sincerely. Your uncle. Sori, mä pistin sen liian aikaisin. What are you doing sitting there on the floor, Mistress Lara? Looking at the compass, thinking. What about, if I may inquire? Just thinking about discovering faraway places, about finding adventure. I'm sure you will, my lady. You've the soul of an explorer. But don't grow up too fast. No ei taida ihan olla elossa. Noin. Vittu mitä noi on ees. Jännä. Se on toinen kerta kun on tullut tolleen. Näkee että tässä on tällaisia ihme hiukkasia aina kun... Okei, toi kiiltää sen verran paljon, että tohon on pakko koskea. Got to remember to pack this for my next trip. Oi. Mä en oo kyllä tällaista taskulamppua ikinä näin. Tai sit nää on just niitä, mitkä laittaa tohon niinku rintaan tai johonkin repun solkeen tai jotain. New gear acquired. Flashlight. Flashlight will turn on automatically when entering dark. Tässä on jotain spooky juttuja. Oi mun fone! Mitäs mun fone täällä tekee? Hey Jonah, sorry for not getting back to you sooner. I've decided to do some research at the manor. A lot has happened and I need some time to think about what I want to do next. This old place is filled with memories and secrets. Uncle Atlas has tried to keep me out of here for so long I don't even know if I want to keep it. But after everything that's happened, maybe I can find out what it still means to me. If it's worth fighting him for. I'll let you know how things worked out when I'm back in London. Lara ei oo siis ikinä ollut täällä. Tai siis ollut pitkään aikaan täällä. Tää on eka kerta kun se on pitkään aikaan täällä ollut. Se on viimeksi junnuna ollut täällä. Muuten tossa puhelinjutusta tuli mieleen. Kun mä nykyään asun just yksiössä. Pienessä yksiössä, niin hitto kun mun puhelin on joskus hävöksissä täällä. Miettikään tällaisessa isossa kartano, mikä nyt manori onkaan suomeksi, niin miettikää tällaisessa mestassa, kun hävitä puhelimen. Ja sit on akku loppu. Varmaan helpompi lähteä kauppaan ostaa, puhelinkauppaan ostaa uutta. Mikä toi ääni on? Ihan mä oisin muka löytänyt jotain. Toi on se dark area. Tää ei vielä oo. Not sure. I really need to brush up on my ancestors one of these days. Toi niinku menee... Tää helvettiin siinä on tapahtunut. Oliks toi muka salama?
Vittu se mikä salama on. Okei, tonne ei pääse. Missä täällä pääsee? Access to Servants Passage. Alright. Hei, toi alue on muuten mapattu. Mitä vittua? Eikö sekin ollut... Eikö niin, siinä oli ovi, joo. Ei. Tässä oli ovi. En mä halua käyttää survival instinctia. Kun ei se toimi! Kun ei se edes toimi, kun mä otin sen pois päältä. Mä missasin tän. Artifacts from the Nile Valley. I always loved looking at these. Dad became interested in immortality myths after his expeditions to Egypt. Immortality. Se mikä tässä on, tää näyttää vähän muovisen kopiolta just tuon sauman takia. Oikeesti tuo näyttää vähän muovisen kopio, mutta... Miten mä oon missannut nää kaikki? Juoksinko mä tästä läpi? This is the map I made for my first expedition with Dad. It shows a path to the library through the servants' passages. Siinä on se reitti. Siinä on se reitti. Okei, se on 3. ikkuna. Eikö siis tällainen? Tuo on toi, tossa. Nice! Näkeekö tot uudestaan? Vittun peli nyt turpa kiinni. Mua ärsyttää just tällaiset pelit. Joo, käytä tuota survival instinct. Hei, sä oot tyhmä. Hei, sä oot tyhmä. Kato, survival instincti. Sillä jos sä kerran näytät sen, niin se on riittävä. Tai 2, mutta ei 3. Se on hyvä, jos sä kerran näyttäisi, sitten se vaikka odottaisi sen 10 minuuttia tai jotain. Näkeekö täältä uudestaan sen dokumentin? Tossa. 1/2. This is the map I made for my first expedition with Dad. Turpa kiinni, Lara, It shows a path to the library through the servants' passages. Joo, tää on just. Tää mun piti alun perinkin löytää. Okei. Mikä toi on toi toinen merkki siinä vastapuolella? Se oli puun kuva, niin se on tossa on puun kuva. Joo. Mut toi on niin selvä, että on käytetty niin paljon tätä salasta mestaa. Ei! Okei, nyt alkaa se spooky juttu. Amelia, the news has reached Mother. She knows that you broke off your engagement with the Earl of Farringdon. She is beside herself with worry. But, for the moment, she's controlling the narrative. As far as anyone knows, you're just having innocent second thoughts. But the moment your affair with Lord Croft goes public, it will be too late. Our name will be as ruined as this man you've chosen to bed. Don't you see that you're being selfish, Amelia? Please, consider your family. You're a de Mornay. Everything you do has a greater effect on us all. I'm coming down to London soon. Don't do anything rash until we have a chance to talk. Pois. Kiitos, moro, hei. Mä muuten rupesin miettimään, mä nyt puhun täällä mieluummin, kun tuolla on pimeydessä. Mä rupesin miettimään, että tää taskulamppu löytyi tuolta. Ja jos sä löydät ton kartan tosta ja meet tässä suoraan, sulla ei taskulamppu. Et heittääkö tää peli sitten, hei sun täytyy hakea taskulamppu. Varmaan tein oikein. Eipä menin siitä ohi. Vittu, että on creepin näköinen meistä. Mut joo, tää on se missä se... Falling apart. Maybe I should just let my uncle have this place. Mut tää on se missä se ihme palvelija menee. Joo, ei vittu todellakaan kiitti. Mitä helvettiä. They say a good
test of a relationship is how well you travel together. Well, I'd say Amelia and I have passed that test with flying colours. Indeed, these last few months in Egypt have been nothing short of extraordinary. She and Roth get on like old uni chums. In fact, the two have spent more than a few nights drinking and playing cards into the wee hours. Despite her decidedly proper upbringing, Amelia's taken to roughing it more than I ever have. She fits in and connects with the local populace with such amazing empathy. Because of her, I've had a bit of an unexpected breakthrough in my research. She managed to convince an artifact dealer in Old Town to sell me a magnificent and quite unusual Tibetan scroll. From what I can tell, it seems to contain details surrounding an immortality ritual of some sort. I think it's time for me to take the next step with Amelia. In fact, I don't think I can wait any longer. I will ask for her hand tomorrow in the bright Egyptian sun amidst the dust and ruins. Aha. I'm not surprised he asked her to marry him as soon as he got the idea. Osa teistä tietää, kuinka paljon mä en tykkää. Hetkinen. Kuinka paljon mä en tykkää noista kauhupeleistä ja tällä. This is the map I made for my first expedition with Dad. It shows a path to the library through the servants' passages. Se mikä tässä kartassa on aika jännä, on se, että noita rappusia tonne alaspäin ei oo. Eli mun pitäisi, jos mä avaan tän oven. Fuck. Mä en oikeesti. Jos mä vittu otan sydänkohtauksen tästä, niin... Please, jos sieltä tulee vitun rotta. Jos tässä oikeesti tulee jotain naamalle. Vitun rotta oikeesti säikäyttää. Amelia, I know we have had our differences in recent years. I've tried my best to keep an open mind about your relationship with Richard, but I just can't let you go on this ill-conceived expedition without saying my piece. You say Richard's theories have merit. You say that he may have actually stumbled upon some mythic, unknown truth, but I have seen nothing to support such claims. And while your word may have been enough in times past, I cannot let you squander away what remains of your name and reputation, and that of our family, truth be told, on some damned foolish crusade. I intend to go to Richard's investors and let them know exactly how he's spending their money, but I want to give you a chance to put a stop to this yourself. Please, don't go to Tibet. If not for me, at least for Lara. Nice. Mitä? Tämä on vain viinikellari. Still just as creepy as I remember. Älä saa! My lord, I hope this missive finds you on a successful expedition and in good health. Before I bore you with estate affairs, I wanted to let you know that our little angel has been into some mischief. As always, I indulged her in our usual game of chess. Over the course of the game, she broached the subject of her mother. She's having trouble remembering her now, and wanted to enter her ladyship's atelier
which you sealed off, to play on her mother's piano. It enraged her when she wasn't allowed to go in, of course. For someone so young, she has such strong emotions. Later in the day, she set a trap for me in the walk-in freezer, of all places. Before I knew what was happening, I found myself locked inside. Mrs. Sheffield discovered me an hour later, shivering and somewhat peeved. It took us an additional hour to find Lara in the grounds. I know all her hiding places, of course, but this time she really did not want to be found. Call it years of observation, but I can tell when she's out of sorts. My lord, if I may be so bold, she misses you fiercely. She is lonely for her father. Please consider a call as soon as you are able. Ne jotka ei tiedä, mutta toi later in the days she set a trap for me in the walk-in freezer of all places. Toi on referenssi Tomb Raider 2. Ja siinä sä oot vanhempi Lara Crofti kuin tää mikä tässä pelissä on. Mutta siinä kuitenkin niin on just toi servantti tää Viston. Se aina seuraa sua joka paikkaan siinä pelissä. Niin aika moni pelaaja löysi tavan, että sen pystyy laittaa sellaiseen niinku tohon pakastimeen, periaatteessa lihapakastimeen. Lukita sen sinne ja sit se ei enää pystynyt seuraamaan. Niin näköjään tämän mukaan Lara on tehnyt koko ikänsä sitä samaa paskaa. Tää on niin loistava. Poor Winston. I remember being so angry. He was always so patient with me. Siis mä en oikeesti mä tykkään kattoo kauhupelejä aina välillä jostain YouTubesta tai striimejä tai jotain. Mut mä aina katon kajareilla niitä ja iPadilla. Niinku iPadin kajareilla ja katon iPadilla sitä. Ja sitten aina kun mä tiedän, että kohta on tulossa jotain naamalle, mä aina käännän sen iPadin sellaiseen ihme kulmaan. Sen näytön, ettei se näy kunnolla se säikähdysjuttu. Niin. Niitä mä pystyn, mut kun tässä mulla on kuulokkeet päässä ja mä en todellakaan pysty kääntämään tot näyttöä mitenkään, niin tää on ihan kauheeta. Okei, tuolla on jotain. King to Queen 1. I'm going to win this time, Winston. Clever girl. But you should know by now, winning isn't everything. Queen to King's Bishop 6. Check. Crowbar. Aika jännä, nää kaksi on ihan ruostees, mut sit tää on ihan kunnossa. What the fuck? Easy for you to say. You always win. Knight takes queen. What I mean to say is try to enjoy the journey, Lara. Don't rush to victory. Bishop to King 7. I know, Winston. I just want... Oh no! I didn't even see that! You should also know by now, I'm not to be trifled with on this board, young lady. Mate. Oh, I am going to win. Someday. Mut joo, mä en muutenkaan hirveästi kauhupelejä pelaa sen takia, koska mä en yhtään tiedä, miten mun kroppa tykkää siitä. Good lord, that's such a cliché. But there's truth in it. Two roads before me. Both present joy and compromise. A life with Richard, adventure, intellectual pursuit, perhaps a new family. But also a man obsessed with something I cannot understand. Or a life of obligation, upholding the de Mornay name, embracing our traditions, not losing the family that raised me. Oh, this really is a rubbish choice. I don't want to lose them, but I love the life I've started to build with Richard. He comes with his own difficulties, but I can accept them. Will it be enough? Kyllä.
Mä just rupesin miettimään sitä Expeditionia. Vittu rotat, saatana. Se Expeditioni oli Lara's Nightmare. Voi olla aika saatanan vaikea mun pelata sitä. Everything is almost ready for Mistress Lara's birthday expedition surprise. It's been a bit of an all-hands-on-deck effort organizing the affair and keeping it secret. She's obsessed with Egypt, memorizing hieroglyphs and ancient Egyptian districts, so she'll be delighted with what Lord Croft has come up with. This will be good for her. She's been acting up of late, but I know she's just craving more of her father's attention. He's been so buried in his research. It'll be a nice moment for the two of them to reconnect. And I do believe he needs it as much as she does. On niin hienoa löytää näitä tarinoita, mutta kysymys kuuluu, miksi nämä tarinat on ympäri tää. Okei, tää on joku pussuli. No mitä vittu? Eka vedetään toi, joo. Ja sitten vedetään tämä! Nice, kiitos peli kun sä käytät mut melkein täysin tää. Joo, täällä mä todellakin haluan juosta. Dad loved a good bottle of wine. I can still smell his favorite Bordeaux. Jännä. Joskus mä oon miettinyt, mistä vitusta ne keksii näitä. Tonne mukaan pitäis mennä. Et mistä ne keksii noin niinku designit noille? Et onks noin aitoja juttuja vai? Dad, this is it! The basement of despair! Indeed, Lara. Muster your courage, for this is the only path to the Library of Infinite Knowledge. Look there! See the string? An ancient Egyptian tripwire. The keepers of knowledge want none to disturb their treasures. We must tread carefully. Let me lead. I know how to spot all the traps. I'm sure you do, my darling. Lead on! Onks tää trappeja jossain vai? Täällä on niitten toi on niitten leikeistä. Miksi se Lara meni kyykkyyn? Kiitos. Ei täällä ole paljon mutkia. Mikä tää mesta on? Onks tää niinku vaan kellari, jossa on vaan maata tullut läpi? Ei kun nyt tähän tarvii sen vitun kartta! Kartta, missä olet kartta? This is the map I made for my first expedition with Dad. It shows a path to the library through the servants' passages. Mikä tää on? No. Tässä pitäisi olla kuolema. Niin tossa on tollanen. One of the wire traps Winston made for my birthday expedition. Winston used my hair ribbons to make this. He and Dad put a lot of work into this birthday surprise. Nice. Nyt mua rupes kiinnostaa. Mitä tuolla oli? Täällä on tääkin mesta. My stuffed bear. I couldn't have a tomb without a mummy. Ei vittu. Nää on just mahtavia. Toi on hienoa, että se kartta oikeesti toimii. Miten mä kävelen? Mitä tapahtuu, jos mä kävelen sen?
Ei mitään. Water damage from the main hall above. Holy fuck. Kauan se on satanut tosta läpi? Joo, toi on muuten se reikä, mitä mä katoin. Siis tää on ihan paskana tää neste. Mikäs ovi tää? Onks tässä eri kerroksia? Pystyks mä niinku... Ei se niinku tätä se ei edes mappaa tuohon karttaan. Nice, mitäs täällä on? This bust of Anubis was from Dad's Egyptian collection. He must have put it down in the basement for our little expedition. Olisi kyllä kiva tietää paljon tää mestan arvo oikeesti ja kaikkien näitä. Kyllähän varmaan joku on oikeesti laskenutkin näiden arvot ja kaikki. Okei. Tänne tullaan uudestaan crowbarin kanssa. Mites tää toimii? No. Jaa, siellä ei oo mitään. Plans for adding electricity to the manor. Dad used to say his granny hated all the bright lights. There's a missing page. Yep. Amelia left tonight. She packed her suitcase and walked right out of here, and I didn't even notice. Like those days in the Oxford Library before we even met, I just had my nose in a book, lost in my own world. I am such a fool. I have let my obsession with this damned ritual of long life rule my better judgment for far too long, and it may already be too late. How could I have not seen this coming? I've made this mistake over and over, always putting my research before my personal life. But it's never hurt like this before. I simply cannot live without her. If I have to give up this accursed quest that has plagued me for so long, then so be it. I am going after her, right now, tonight. Onks noin Laran kädenjälki? No. And in we go. Okay, Dad's ledger has to be in here somewhere. Hopefully it has the combination to the safe. Nice. I've created a clever little map for Lara's birthday expedition. I used the invisible ink Amelia picked up for me in Morocco so many years ago. At the time, I remember being so annoyed by that rather aggressive street vendor, but she just smiled in her sunny way and paid him without a second thought. I assumed it was just a tourist scam, but it actually works. Turns out it requires a very specific kind of vellum and a heat source to illuminate the ink after it's dried. It should prove a nice challenge for Lara to puzzle out. Velium? Mikä on vellumi? Holy shit, tää on iso mesta. Missä se normiovi on? Onko se tuolla? Se on tuolla ylhäällä varmaan se normiovi. Mikä vittu täällä tekitte? Mä en tykkää tollasista kelloista. Mikäs se täällä on? I remember this now. Each district in ancient Egypt had a symbol and a number. I always preferred these symbols to the actual number hieroglyphs. Now, let me see.
These two myths are referencing the same source material. But where did I see this image? Dad, I think it's this one, in the chapter on Egyptian districts. Why, yes, I think you're right, Lara. I remember the page with the illustration of Ra. My goodness, you've been paying attention, haven't you? This could be an important breakthrough. Does this mean I'm your research assistant? That and more, my darling girl. This was always one of my favorite books in this library. I used to trace hieroglyphs. Back. Those were good times. The best times. Täällä on kirjoja. Kysymys kuuluu, lukieks ne ikinä näitä kaikkia kirjoja läpi? Ei varmaan. I've reached the monastery. As Roth predicted, it was hidden deep in the Himalayas, and now that I'm standing on these high stone walls, I am overwhelmed by the sheer beauty of the mountains that surround me. It is simply breathtaking. But what adds to their spiritual majesty is the truth of this place. The monks welcomed me, as is their way, but they seemed to expect me. They must have known someone like me would eventually come seeking answers. I know this is the place. They've conducted the ritual before. I have seen the evidence, the distinctive symbols carved into the floors, the art displayed on the inner chamber's walls. They've created the elixir before, and they will again if I can convince them. I sent Amelia a message straight away. I want her by my side for this discovery. Dad was looking for an elixir. Was it the elixir of life? Mikä se siellä? Ai! Otittaa! Vittu! Noin. Pääsekö? Sinne pääsee. This is my handiwork. I used to love drawing pictures of tigers. Spent so many hours in here, reading, dreaming of my own adventures. Eikö mä sain sitä dinosaurusta siitä? Ai joo. Onks tässä taas sillä jos nää kaikki punaiset tuolit on tällaisia? Hui! Mikäs se tänään on? For God's sake, memorize the combination, you fool. Lara's expedition treasure, my favorite painting by Amelia, the day of our wedding anniversary. Tää on se juttu. The day of our wedding anniversary, se on 2 viimeistä. Lara's expedition treasure. Eli mun pitää vetää tää Laran tää junnuna tehty expedition niin uudestaan ja etsiä se treasure. Siis pitää löytää toi painting. Okay, got to find those objects to figure out the combination to the safe. Alright. There's something else here. No mitä siellä on? Lighter. I don't remember him ever using it though. Holy shit. Mä haluun tällaisen laiterin kyllä. Mitäs täällä on? The Croft family crest and initials PC. I wonder if this belonged to my grandfather. Toi on hienon näköinen. No mitä mä laiterilla tekee? Okay, should be able to light the fireplace now. Onks tän? Tossa. Se vielä toimii. Toi on aika hyvin. Noin vanha toi sytkäri ja se vielä toimii. Holy shit, toi tuli näyttää hyvältä. Miksi täällä on tällaisia ihme salmiakkinappeja joka puolella? Mikäs se tämä on? Took quite a tumble off of this old thing when I was a girl. Still feel it in the shoulder from time to time. Nice.
Mitäs meillä täällä tänään on? Paljon vanhoja kirjoja. Nää on pusleja. Ja siellä on se ovi. Miten mä pääsen takaisin? Hei, kamera. Noin! Hyvä, kiitos. No, nyt se on tehty, mutta ennen kuin mä teen sen, mä haluan käydä tän alakerran läpi. This music is familiar. It's beautiful. Missä sun pää? It appears Sir Reginald's helmet fell off. Or didn't I put it back properly? Musta tuntuu, että se pää on jossain täällä. Mikäs tämä on? Taas se Master Key. Hitto tuolla Master Keyllä pääsee niinku joka... No joo, tietenkin se on Master Key, niin se on... Master Keyllä pitäisikin päästä joka puolella. Eiks tässä nyt jotain? Ei. Ei tossa on jotain. Ei ole! Yläkertaan siinä. Kiva kuvakulma, joo. Alright. Vois laskea kuinka monta kirjaa tästä mestasta löytyy yhteensä. Pelin tekijäthän sen tietää. Varmaan, että monta kirjaa tässä mapissa on. Blank, except for the image of a key. Image of the... Tää on se saatanan... Tää on se... Jaa, tää on se valojuttu. I remember this map now. It leads to the master key, but we made it with a special kind of invisible ink. It could only be seen with the heat of a fire. Jep. Nyt juostaan takaisin. Tänne. Näinpä hauska. Hei, kamera. No, hyvä. Näinpä hauskoja nää. Nää puslet tässä. Hetkinen, mitäs se tos? I always accepted that Richard's rather unorthodox research was just something I had to live with. But this time, the thrill of discovery has taken hold of me. I never imagined I could be drawn in this way. Richard cabled to tell me he's found the monastery. The symbol we deciphered in the scroll was the key to its location. I don't know if I honestly believe that this will lead to the fabled elixir of life, but I can't help but feel that a great secret awaits us there. My brother was threatening to shut down the expedition, but I managed to talk him down for the time being. Now I am going to meet Richard. I would bring Lara if I could, but she's still too young. She'll be in good hands with Winston, and when we return, her parents might just be a bit more famous. Jee! Mikäs kirja se siinä on? Roses and Lilies from Longfellow. Okei. Katsotaanpas nyt mitä tää kartta tekee. I can see the map. Looks like the key is hidden under a trunk near the bookcase. All right. X marks the spot, as they say. Oho, väärä nappula. Elikkä se on... I can see the map. Looks like the key is hidden under a trunk. Se on täällä.
Se on joko tää peli ei sana hakea tai ottaa tota, jos sä tiedät, vaikka sä tietäisit etukäteen. Noin. Noin, hyvä. Kiitos. Mitä se master key täältä? Master key. This should get me into the West Wing. Se on oikein niinku... Tomma kyllä haluun, jos on ihan sama, vaikka mulla ei olisikaan manoria, vaan olisi ihan normitalo. Mä haluun avaimen siihen taloon, mikä on yksilöity silleen. Kun tossa esimerkiksi C, Croftin mukaan. Mä haluun oman sukunimen mukaan tollasen. Vittu se tulee maksaa paljon hankkia sinun. Alright. This should open most rooms in the manor, including the Forbidden West Wing. Forbidden West Wing.